Miljoonasti morjestuksia täältä Videospace-kanavalta, ja tässähän on tämmönen vähän tavallisuudesta poikkeava ohjelma, nimittäin katsojien lahjoitukset. Joo, kuten tiedätte, niin Videospace-kanavalla mä unboxailen näitä kaikennäköisiä paketteja, ja osa niistä saattaa olla katsojien lahjoittamia. Ja sitten tässä oli tämmösiä pinkkafilmejä, joissa oli mukana saatekirja ja pyyntö siitä sitten, että niin kun, voisitko tehdä arvostelun, ja tässä mä nyt oon käynyt aggressiivisesti mun katsomattomat leffa-hyllyä läpitte tossa, ja vihdoinkin pääsin sitten tähänkin pinkkaan sitten, mitkä oli sinne tallennettu kyllä. Näähän on vissiin varmaan viime vuodenkin puolelta jo nää lahjoitukset, mitä tässä käyn läpi, mutta ei se mitään. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Tässä on ensimmäisenä on kaksi filmiä sitten, se on semmonen kuin Green Room ja sitten Blue Ruin. Ja ennen kuin mennään sitten itse elokuviin, niin luetaanpa tästä sitten tämä saatekirje, mikä tuli näiden mukana sitten. Moro Vilho, moro. Tilasin tuossa Amazonilta filmejä ja nappasin samalla pari sullekin. Et ole näistä ohjelmissa puhunut, ja kun olivat kohtuuedullisia, niin funtsin, että sivistetäänpä Vilhoa. Nice thinking. Molemmat filmit ovat Jeremy Saulnierin ohjaamia, suht synkkiä thrillereitä, jos pikkuarviot heität siihen katselun jälkeen. No niin, tässähän sitä tulee sitten. Mukavaa kevään jatkoa Videospacein päämaja. Mä kyllä pahoin pelkään, että tää tarkoittaa edellistä kevättä 2022, mutta niin kuin sanottu, parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Terveisin Parta Paroni, eli Parta Paronilta on nämä kaksi tullut, joten tämä jakso on sitten omistettu sinne herra Parta Paronille sitten, että kiitoksia sitten sinne, ja toivottavasti tämä miellyttää sinua sitten jo. Elikkä Jeremy Saulnier ohjaaja oli mulle ennestään tuntematon henkilö sitten, ja kun vähän katsoin hänen filmografiansa, niin ilmeisesti kyseessä on vähän nuorempi kaveri ja tehnyt muutaman filmin, ja semmonen kuin Murder Party oli mulle tuttu, koska Murder Party, jos se väärin muistaa, se taisi olla Another World Entertainmentin DVD-julkaisu. En ole nähnyt sitä. Voisi olla kyllä Night Visionsikin, tai taitaa muuten olla mieluummin Night Visionsi, niin en ole Murder Partyä nähnyt, ja sitten oli muutama sen jälkeen tullut, ja joista nämä sitten on kaksi. Ja mun mielestä heti seuraavaksi Jeremy Saulnierin filmografiassa oli sitten tämä tämmönen elokuva Blue Ruin vuodelta 2013 sitten. Eli tässä on pääosissa semmonen jätkä kuin Macon Blair, en ole ikinä kuullutkaan, mutta tämä sama kundi oli sitten myös tuottamassa tätä elokuvaa. No. Tässä on vähän semmoinen erikoisempi thrilleri, että tää alkaa sillä hyvin mystisesti, että tämmönen spuke, rantojen asukki, niin siitä haahuilee ympäriinsä tällä ja asuu autossa, hylötössä autossa sitten siellä rannalla ja syö roskista ruokaa ja tämmöistä lueskelee kirjaa ja tällä ja viettää tämmöistä niinku pummielämää sitten ja hyvin tuntuu olevan epäsosiaalinen ja masentuneen oloinen kundi sitten tässä. Sitten kyttä tulee yksi päivä sen, tai ei vitsi, Dwight oli sen nimi, että nyt on uutisia saatanan Dwight, että tuus tänne perkele. Sitten menee poliisilaitokselle ja sitten siellä sanotaan, että okei, se pääsee vapaaksi. Ja mä halusin vaan, että tää ei tuu sulle yllätykseen tällä, ja tässä vaiheessa me ei tiedetä, mistä on kysymys. Mutta sitten Dwight sitten pistää auton kuntoon yhtäkkiä, käy pöllii jostain akuja, sitten pumppaa renkaat täyteen ja bensaakin pöllii siitä ja lähtee tällä autolla sitten vankilaan vastaan sitten tätä tyyppiä, joka vapautuu sieltä ja käy ilmi, että sitten tää on tämmönen rikkaan perheen Vesa, joka on istunut muutaman vuoden linnassa taposta. Eli tää on tappanut Dwightin iskä ja äiteen sitten aikaisemmin sitten hieman epäselvissä olosuhteissa ja nyt sitten tää jätkä on päässyt vapaalle ja Dwight meinaa tappaa se ja hän tappaa se. Tulee semmoinen kohtalaisen raaka tappokohtaus täällä baarin vessassa, mihin tää jätkä on mennyt juhlimaan, tää vaan ex-linnakundi sitten, ja siitä tulee sitten äkkiä ex-kundi ja näin. Mutta se on tosiaan rikkaan perheen Vesa, ja sitten nämä perheen muut sukulaiset sitten tietysti nopeasti saa selville, koska tää Dwight ei ole mikään kauhean kätevä tappomies, niin se jättää hirveästi todistusaineistoa, ja Dwight on ihan varma, että ei vittu kohta kytät etsii sitä kohta, mutta niin sitten hänen ihmeekseen ei olekaan uutissa yhtään mitään. Käy ilmi sitten, että tämä perhe on vähän tämmöinen hämäräperäinen perhe, ja ne ei ole kertonut poliisille tässä.
Se on sen takia, että ne meinaa tehdä sitten tämmöisen vanhanaikaisen verikoston sitten, että pitää tän niinku hys, että onko jätkä tapettu ja näin, ja sitten lähtee kostamaan tälle Dwightin perheelle. Ja sitten Dwightilla välähtää päässä, että ei vitsi mun sisko sitten, kellä on pari lasta, niin ne on sitten vaarassa. Ja Dwight menee varoittaa. Ja siitä tuleekin sitten semmonen, se saa ylipuhuttua tämän siskon siihen, että niitä pitää lähteä menee, ja Dwight jää sinne asuun ja odottelee tätä porukkaa. Tästä tulee vähän tämmönen mielenkiintoinen kissa ja hiiri leikki sitten, että niin kuin, onko ne jahtaamassa, tuleeko ne jahtaa ja mitenkä Dwight sitten valmistautuu. Hän on hyvin mielenkiintoinen ja tunnelmaikas tämä alku ja hyvä tämä asetelma, vähän erilainen. Ja siis tämä justiin tämä tapa, miten se on kuvattu kaikkia tällä ja tämä, miten tämä roolihahmo on rakennettu, niin hyvin tulee tämmönen salaperäinen tunnelma tässä, ja mistä mä tykkäsin tosi paljon. Se vei todellakin imi mukaansa sitten. Ja sitten nämä perheen toiset sällit sitten hyökkää sinne taloon yöllä, ja siihen tapahtuu sitten actionia tällä, ja juoni etenee sitten siitä sitten omaperäisillä urilla, mutta täytyy sanoa, että tässä kohtaa tämä vähän ehkä oli kummallinen tämä taistelu siellä talolla, että se ajoi sitä yhtä autolla päin tämä Dwight, ja se oli jotenkin kummallinen, jotenkin oudon kömpelösti tehty se kohtaus tällaista. Ja sitten se kidnappaa sen, pistää takaluukkuun tällä ja tiedustelee, niin mä tiedän, tässä vaiheessa ehkä tämä vähän lähti lässähtämään tämä elokuva. Ei siitä, se oli vielä ihan hyvä kyllä siinä vaiheessa. Mutta sitten ehkä vielä se, niin se viimeinen, niin kuin, tiedätkö, kolmas näytös vähän kans niin lässähtää vielä enemmän. Siis mä en mene yksityiskohtiin, mutta siis mun mielestä tässä kohtaa, kun tää homma niin kuin paljastuu ja siinä on niin kuin selvä peli se, että okei, tässä on niin kuin Dwight vastaan sitten tää perhe, niin siinä mun mielestä olisi ehkä pitänyt pistää niin kuin semmonen niin kuin korkeampi vaihde silmään. Ja sitten kun on niin kuin semmonen niin kuin, vähän niin kuin loppukähy, että se niinku tämmönen niinku salaperäinen patsastelu sitten siinä viimeisellä kolmanneksella, niin ei oikein ihan niinku mun mielestä rytmillisesti toiminut tässä elokuvassa. Mutta tää oli ehkä niinku sellainen pieni moite. Tää oli oikein mielenkiintoinen elokuva ja viihdyttävä elokuva, ja varsinkin se eka puolisko oli tosi hyvää kyllä tässä. Että en todellakaan ei harmita, että olen katsonut tämä elokuva, ja jos tästä pitäisi arvosana sanoa, niin hyvät näyttelijäsuoritukset, hyvin ohjattu, tiukka thrilleri, tämmönen vähän omaperäisempi asetelma, mistä tykkäsin todella paljon. Hyvä kässäri, vähän ehkä terotusta olisi kaivannut vielä sinne loppuun, niin avot. Mutta tällaisenään, ei nyt ehkä mestariteos, mutta se solidi 3,5 tähteä on kyllä, antaisin tälle Blue Ruinille sitten. Sitten seuraavaksi Barta Baronilta tuli Amazonin tuplana sitten Green Room. Tää olikin jossain määrin mulle aikaisemmin tuttu elokuva, koska tässä näyttelee Jean-Luc Picard, eli Patrick Stewart, niin, Star Trekistä näyttelee tämmöistä äijää. Siis sen mä tiesin, että se on tässä pahis. Ja mä jotenkin olin odottanut, että kun tää on vuodelta 2015, että onko tää joku tämmönen torture porn filmi, että se on joku tämmönen kaappaus ja se kiduttaa näitä nuorisoa, mutta ei tää onneksi ollutkaan semmonen tympeä filmi, vaan vähän erilainen sitten. Ja tässä on myös toinenkin Star Trek-mies, eli Anton Yelchin, joka näytteli sitten tässä Star Trek, mikä tää on Kelvin-universumi sitten näistä uusissa elokuvissa, mitä en kyllä kauheasti dikkaan, niin näytteli Chekhovia sitten. Ja tämähän oli tämän sällin viimeinen elokuva, että sillä hän kävi sen freak accident sitten, että jotenkin omassa autotallissaan onnistui niin kuin ajaan itsensä yli sitten omalla autollaan. En tiedä mitä siellä tapahtui. Niin kuin. Toi on tosi freak accident, että niin kuin, rauha hänen sielulleen sitten, mutta ihan hyvä Chekhovi se oli kyllä. Ja tässä tämä Chekhovi Antoni Yelchin näyttelee sitten yhtä tämmöistä bändin jäsenistä. Punk-bändi, joka matkustaa sateiseen Portland, Oregoniin sitten USAssa, niin sinne menee semmoiselle punk-keikalle, ja sitten se tyyppi, joka on ne kutsunut sinne, on myös tämmöisen pienen lehden haastattelija, ja sanotaan, joo, sori, vittu, ei olekaan sitä keikkaa, että tää on joku haista paska kahvila juttu saatte siellä, ja sitten se, no vittu me turhaa tuntiin tänne, tää bändi on sitten satana mulku, ja sitten niin se sanoo se jätkä, että okei, mun veljellä on, siellä on tämmönen
kapakkaa ja tällä, että siellä olisi kovat bileet, että sinne pääsette kyllä keikalle, jos menette. No, ne menee sinne sitten ja kas kummaa, se on tämmönen tosi white power uusnatsi tämmönen klubi keskellä mettää ja oh shit, ei vittu enää. No, bändi vetää keikan ja nämä on tämmöisiä kunnon punkkari anarkisti äijää, vetää siellä sitten, että mitä fuck you pigs, mikä se on, joku antifasistibiisi, minkä ne vetää tällä, ja äijät on siellä vittu ihan hiilenä siellä, se katsoo täynnä natseja, satana skinheadejä siellä. No, se nyt ei oikeastaan johda mihinkään ongelmiin vielä, mutta se johtaa, koska yksi näistä bändin jäsenistä menee vähän väärään aikaan sitten tämmöiseen green roomiin, eli se on semmoinen se on termi siis semmoisen niin kuin odotustilalle, missä bändi odottaa, että ne pääsee lavalle sitten. Ne menee sinne ja kas kummaa, siellä on sitten semmoinen porukka, yksi natsi, joka on tappanut sitten yhden muijan sitten. Ja sitten se on sellainen, what the fuck, ja se natsi on se, oi vittu, et sä voi lähteä täältä. Käy ilmi sitten tämä natsiäijä on sitten semmoinen jäbä, joka on sitten hyvin verkostoitunut tämän paikan pitäjän kanssa, ja ne on kaikki natseja tällä, ja siinähän tulee tämmöinen pattitilanne sitten, että tulee tappelu, ja sitten ne saa aseen, tämä bändi saa aseen haltuun, ja ovet säppii, ja ne jää jumiin sinne green roomiin. No, paikalle soitetaan sitten supernatsi kapteeni Picard, eli Patrick Stewart sitten, joka omistaa sen paikan, ja sitten se yrittää esittää ensin kohteliasta tällä. Mutta lopulta paljastuu sitten kuitenkin tämän miehen oikeat motiivit, eli ne meinaa tappaa tämän bändin. Ja siitähän tulee sitten tämmönen vähän niin kuin suljetun tilan tämmönen kamppailu, survival meininki siellä klubilla ja yhdessä huoneessa, vähän niin kuin yhden huoneen elokuva. Ja se on vaikea laji kyllä tehdä niin kuin kauhean kiinnostavasti. Ja täytyy sanoa, että jälleen kerran tässäkin filmissä tämä alkupuoli on ehkä parempi kuin sitten tämä, mihin se loppuu. Ja varsinkin niin kuin se viimeinen näytös, niin ei ole niin kuin sitä ehkä, ei niin kuin lunasta sitä, mitä tässä on rakennettu. Ja muutenkin, niin kuin sanoin, tämä on vaikea laji, tämmöinen yhden huoneen, yhden rakennuksen filmi. Ja varsinkin, että kun tämäkin kesti 90 minuuttia, niin vaikea pitää se jännite siinä. Ja täytyy valitettavasti sanoa, että ei tämä ihan onnistu pitää sitä jännitettä. Sanotaan, että siinä yhdessä kohtaa se alkaa menee vähän sellainen älyttömästi juoksenteluksi käytävissä ja tällä. Ja mun mielestä niin kuin toinenkin ongelma tässä on se, että niin kuin tämä natsiporukka, niin ne ei mun mielestä vaikuta niin uhkaavalta kuin pitäisi, koska siis se olisi ihan kauheata joutua itse johonkin tommoseen niin kuin, tiedätkö, white power bileisiin ja sitten kaikki niin kuin siellä kääntyy sua vastaan. Mutta ja sitten se, että niin kuin, mä en yhtään usko oikeasti, että niin kuin, siis tämmöinen, tiedätkö, luikkujäbä, niin tämmönen punkrokkari, niin kuin, siis sellainen niin kuin, varmaan 2 kertaa niin painavan, niin kuin, tiedätkö, päätä pidemmän, hirveä kaappi natsin, niin pistäisi niin kuin, sen niin kuin, tiedätkö, käsilukkoon, niin kuin, ja vielä kahdesti. Vähän niin kuin nämä niin kuin natsit kuvataan vähän sellainen niin kuin hölmöinä, siis sellainen niin kuin ehkä jopa koomisina paikoin, että niin kuin, jos ne olisi samanlaisia tyyppejä kuin esimerkiksi tuossa niin kuin American History X:ssä, se on tosi uhkaavia, tai Romper Stomper tyyppejä, niin tämä olisi niin kuin varmasti saanut ihan uutta pontta. Mutta nämä oli semmoisia ehkä niin kuin pieniä valituksia tässä, että siis kaiken kaikkiaan tämäkin oli aika hyvä filmi, kun vaikka nyt sanoin, että niin kuin loppupuolella hajoaa, niin mä en ehkä halua sen sanoa sillä tavalla, että niin kuin, tämä olisi voinut olla niin kuin semmoinen klassikko, tämä olisi voinut olla vielä parempi, mutta tällaisenään se jää vähän sellainen ehkä niin kuin puolitiehen, että aika hyvä, mutta pieni ripaus puuttuu, niin sitten oltaisiin siinä 4 tähdessä. Mutta se on vaan, täytyy sanoa, ihan hyvä. Parempi kuin keskiverto, mutta ei niin kuin mikään niin kuin, tiedätkö, ikimuistettava kyllä. Se piti sanoa vielä plussaa siitä, että mä tykkäsin jälleen kerran asetelmasta tässä, että mentiin, tai että ensinnäkin meidän niin kuin niin kuin henkilöt on punk-bändi. Niin kuin mä en yhtäkkiä muista toista filmiä, jossa olisi punk-bändi ja sitten ne joutuisi yhdessä taisteleen kyllä. Ja myös täytyy antaa propsit siitä, että tämä Portland, Oregon, niin tämä on semmoinen paikka, missä varsin kuvauksellinen paikka, semmoista niin kuin oikein tämmöistä aarniometsää, semmoista ikimetsää, vanhaa metsää ja sateista on koko ajan siellä. Että niin kuin, se oli freesi semmoinen niin kuin miljöö-valinta tähän elokuvaan kyllä.
3,5 tähteä tällekin. Jos mun pitäisi tästä valita, että kumpi oli parempi, niin kyllä varmaan tää Blue Ruin olisi sitten kuitenkin se parempi. Mutta ei kamalasti. Mutta solideja filmejä kyllä molemmat, ja tässä tosiaan niin kun, täytyy kiittää Parta Baronista sitten, että on tämmöiset Vilholle lahjoittanut, ei yhtään vituttanut kyllä katsella näitä, se on aivan taattua. Joten kiitokset vielä kerran Parta Baronille, ja nyt on sinun aikasi kommentoida, oletko sinä nähnyt nämä elokuvat, oletko sinä Jeremy Saulnierin ystävä, ja olisitko sinä valmis katsomaan nämä tämmöiset elokuvat. Sitten seuraavassa jaksossa katsojien lahjoituksessa katsotaan tämmönen pieni klassikko. Tätä en todellakaan ikinä aikaisemmin ollut nähnyt tätä tuulen viemään, joten tämä katsotaan sitten seuraavan kerran. Hei, minä kiitän sinua, että jaksoit katsella tämän videon loppuun, ja vielä kerran kiitän Parta Baronia. Nyt sitten siirry katsomaan tästä seuraavaa videoa. Ai.